HPK:n kapteeni Otto Paajanen, 3 ottelua finaalisarjaa takana. Ja sarjan jokaisessa ottelussa on ollut vähän semmoinen erilainen fiilis. On ollut vähän rososempaa ja välillä vähän kliinisempää. Miten sä arvioit tuota koko sarjaa tähän asti? No tiukkaa. Tiukkaa. Kovaa mennään. Vaatimustaso, niin kuin Pendokin sanoi, niin on kyllä kovaa. Että ei voi kyllä hetkeäkään niin antaa siimaa, niin kyllä kaveri saa heti momentumia ja sitten sitä kautta maalipaikkoja. Koko ajan pitää olla hereillä. Kärpät on erittäin vahva joukkue, osoittanut sen jo aiemmin, niin kuinka hyvältä tuntuu jättää heidät nollille Raksilassa? No totta kai hyvältä, että ei, voitto sieltä niin on iso juttu, että ei ole niitäkään arkipäivää heille siellä, että totta kai hyvä juttu. No, luuletko, että Kärpät on nyt sitten erittäin ärsytetty, kun huomenna laitetaan kiekkoa Rinkelinmäellä jäähän? Mitä pitää olla ottaa huomioon Kärpistä huomenna? No en mä tiedä, tarviiko Kärpistä, että ihan vaan keskittyä siihen omaan, että saadaan itse taas se itse ihan siihen niin zonelle niin sanotusti ja itsestä kaikki irti ja oma hyvä peli, että se vaatii kuitenkin sen, että pystytään voittamaan, että pitää aina pystyä pelaamaan hyvin, että halutaan voittaa. Tunnetta pitää totta kai olla mukana, se pitää ehkä myös pitää jollain tapaa aisoissa. Pennanen kuitenkin sanoo usein, että ennemmin pikkusen yli kuin ali. Mitä no sä joo, kyllä ennemmin sitten yli kuin ali, että jos jää tunteesta vajaaksi, niin sit se on kyllä todella vaikeaa, mutta sitten jos menee yli, niin kyllä se sieltä tulee sitten alas jossain vaiheessa. Että tunnetta vaan, kun saa paljon, niin kyllä se on sitten, kaikki muu tulee sitten itsestään. Onko semmoista havaittavissa, että pitäisi yhtään pidätellä sitä tunnetta? No eipä oikeastaan, että ihan hyvää tunnetilaa löytynyt nyt, varsinkin nämä pari viimeistä, että antaa mennä vaan ja heittäytyy. Rinkelinmäki ja lauantai sauna. Mitä ajatuksia herättää, kun huomenna ajattelet sitä, kun kävelette jäälle ja se yleisö siellä ylvii jo valmiina? No kyllähän se melkein kylmiä väreitä tulee, että tietää, että se on ihan uskomaton taas huomenna, että taitaa olla loppuun myyty ja ihan älytön meininki ollut täällä oikeastaan koko playoff kevään ajan täällä meillä Rinkelinmäellä, että se on ihan älyttömän iso juttu meille. Kiitos ja tsemppiä huomisen finaaliin. Kiitos.